Siinä on paljon siinä hammaslääkäriksi ryhtymisessä laiskuutta itse asiassa. Myöskin se, että mä ajattelin, että se on paitsi helppo ammatti, niin se on sellainen, jota voi tehdä harrastaa silloin, kun tuntuu siltä, että haluaa tehdä töitä ja sitten muun ajan voi käyttää johonkin muuhun. En mä silloin ajatellut, että musta sotarikostutkija tulee. Jugoslavian hajoamissotien ensimmäinen tällainen suuri missio Bosnia-Herzegovinaan vuonna 1996-1997, niin se on jäänyt tietysti ehkä kaikkein parhaiten mieleen. Ihan senkin takia, että mä en ole koskaan aikaisemmin ollut konfliktialueella, en ole nähnyt sodan jälkiä. Meidän ensivaiheessa piti kylläkin tutkia ehkä enemmän vainajien henkilöllisyyksiä, mutta hyvin nopeasti se muuttui nimenomaan sotarikosten, mahdollisten sotarikosten tutkimiseksi. Jos sitten ajatellaan näitä monia muita missioita, niin vaarallisin ehkä on ollut Irakin missio miehittämisen jälkeen. Sieltähän meidät sitten jouduttiin evakuoimaan turvallisuussyistä ja se meidän pakomatkamme läpi aavikon niin on matka, jota mä en halua enkä osaa edes muistella, koska olin niin väsynyt. Työhön liittyy tietysti hyvin paljon ulkoisia vaaroja, jotka ovat siis tarkkaampuja, rakettiiskuja, ristitulitusta, maamiinoja ja autopommiiskuja, pidätyksiä ja niin edelleen. Kaikkia näitä on kyllä koettu. Hyvin usein päällimmäisin tunne on kyllä suuri suru. Suru siitä, että jälleen kerran on näin tapahtunut. Ihmisiä on tapettu, ihmisiä, jotka taatusti eivät ole tehneet mitään pahaa, lapsia, jotka eivät missään tapauksessa ole voineet syyllistyä mihinkään pahuuteen. Kun mä tulen kotiin niin mä, missiolta, niin mä lähden hyvin usein kävelemään metsään. Ja siellä mun ei tarvitse pelätä tarkka-ampujia eikä maamiinoja. Mä kuuntelen lintujen laulua ja vaan kävelen ja nautin hiljaisuudesta. Ja sitten istun kotona olohuoneessa ja luen runoja ja kuuntelen musiikkia ja itken. Pystyn vieläkin itkemään. Musta se on hyvin tärkeää, että en ole siis toisin sanoen kyynistynyt siinä työssä, jossa kuitenkin näkee niin paljon pahuutta. Jotta tämän tyyppistä työtä pystyisi tekemään ja jaksaa tehdä, niin kyllä täytyy uskoa siihen, että ihminen on pohjimmiltaan hyvä.